Näkyisikö jämi? Jämi jäy. Tavallaan sekin voisi alkaa pikkuhiljaa näkyykö sähkölinjoja ja muuta. Menee nyt yksi sähkölinja, menee kankaan päähän saakka. Nyt äkkiseltään osu silmiin. Mikä tossa? Miksi toi näyttää niin kiitotialta? Mulla on vahva fiilis, että mä tiedän miksi toi näyttää niin kiitotialta. Mulla on hyvin vahva veikkaus. Onko oikeesti mahdollista? Joo. Joo. Mä oon aika hyvä lentämään selkeästikin.